yhtään tai mulla ei mitään juurista taustaa. Plus B, mulla ei mitään koodausta taustaa. Joten mä katson aika semmoisesta omasta näkökulmasta, eli mikä on ehkä aavistelun luovempi. Ja niin sanottu aavistelun, mikä on mun luova johtaminen, on mun tausta. Ja mä haastan ihan tarkoituksen tämän ajatuksen journalismista ja mediabisneksestä. Ja mä teen sen aika suorasti, että jos teillä jää jotain kysymyksiä tai selvennyksiä, niin kysykää ihmeessä tarkemmuksiksi. Mitä mä tällä hetkellä teen, kun mun tausta yleisesti on tämä arts management, mutta tällä hetkellä mua kiinnostaa ja on kiinnostunut viimeiset 3 vuotta semmoinen mediabisneksen kehitys siinä mielessä, että miten digitaalisesta mediasta voisi oikeasti tehdä rahaa. Miten niin tämmöisenä ei semmoisena ammattimediataloa, vaan semmoisena blogaajana tai yksittäisenä ihmisenä. Ja me tällä hetkellä kehitetään tämmöistä publisher-palvelua, joka lyhyesti yrittää niin sanotusti keksiä saman ajan aikauslehden uudestaan. Ja tämä publisherin sama teema pohjautuu tähän, mitä mä tässä puhun, brands as publishers. Aloitetaan siitä, että ensimmäinen asia, mikä mun mielestä tällä hetkellä tapahtuu media-bisneksessä, on tämä media revolution tai evolution, miten sen sitä haluaakaan sanoa. Ja se pohjautuu siis yleensäkin tähän digitalisoitumiseen, koska mä väitän, että kaikki sisältö, mikä on, voidaan digitalisoida, niin se tulee digitalisoitumaan, plus se tulee seuraamaan niin sanottua musiikin kohtaloa. Ja koska mulla, Johannes sanoi, mun osittain tausta tämmöisessä musiikkibisneksessä, niin myös tuossa äsken puhuin siis Miskankaan, että musiikissa tämä niinku, semmoinen breaking point tapahtui 2008, kun alettiin viimeinkin näkemään, että mikä on se musiikin tulevaisuus digitalisoitumisessa. Nyt me nähdään se aika selvästi niinku Spotify ja muiden seuraavaksi on tämmöinen niinku streaming-palvelu, jossa me ollaan subscriptattu. Musiikkia ei tulla myymään tulevaisuudessa enää levynä tai singleinä tai muuna vastaavina. Ja sama tulee tapahtumaan esimerkiksi aikauslehdille tai sanomalehdille tai ehkä sanomalehdille ei niinkään, mutta semmoiselle aikauslehdille, jotka myydään semmoisena unitteina. Koska tässä mun mielestä viime kesän, siis tämä Murdochin tapahtuma, mikä se News Corporation, niiden skandaali viime kesällä, niin on hyvä esimerkki siitä, että mitä semmoinen nykyinen tämä Pekankin kuvailma vanha kiiltävä business yrittää tehdä pitääkseen sen kiilonsa tässä murroksessa. Kun oikeasti se muutosta ajaa voimaa mun mielestä tämän tyyliset tyypit. Tämä on yksi amsterdamilainen bloggaaja. Se pyörittää sitä omaa blogiaan yksin, se olisi muotibloggaaja. Oikein mun nimi Andy. Yksin silloin muistaakseen tyyli poikaystävä ottaa valokuvia siinä. Ja siinä on se koko organisaatio ja silloin kumminkin lähemmäksi 1 000 000 kuukausittaista lukijaa tai liikkiä kävijää. Ja se kertoo, että hän on yksinä niin sanotusti jo samalla tasolla kuin esimerkiksi suomalaiset isot mediayhtiöt omalla verkkosivustollaan. Ja se minkä takia tämä Stylescraft Group mediana on niin kova juttu, koska se menee, se on brändi, se on subjektiivinen, se on semmoinen kiinnostava niin kuin henkilö, jota haluaa seurata päivittäin tai viikoittain. Kun taas ehkä mediayhtiöiden Murdochin tapauksessa, niin se on vähän semmoinen kasvoton, semmoinen iso, se tekee rikoksia saadakseen ja se julkaineisto on se Scoopinsa. Tämä on se se niin revoluutio. Joku, kuka se olisi kysy siitä, että miten iPad Macs nyt on toiminut? Miten sä? Newsstandissa. Niin mä itse asiassa just tätä pressistä varten vähän tutkin, niin keskimäärin niin ne Newsstandin lehdet on saanut 1% niin omista lukijoistaan subscriptaamaan sinne. Ja parhaiten menestynyt on ollut ekonomisti. Lehti, joka on siis 6% omista lukijoistaan, siis printtilukijoistaan, subscriptaamaan sinne. Paljon niillä, niiden lukijoilla oli IP:llä, niin mikä oli se maksimi? Toi varmaan, en tiedä, en sen tarkemmin katsonut, mutta varmasti itse asiassa vaikuttaa totta kai, että kaikilla ei varmaan ole iPad.
Mutta sanotaan, että vaikka se olisi niinku yksi kolmasosa ollut niistä olisi iPadit, ja tuollaiset kertoisi niin sanotusti kolmella, niin silkeä on hirveän iso niin se tuo määrä. Se just kertoo sama ongelma on musiikissa, että ei ihmiset enää osta bändien levyjä, koska ne saa sen niin sanotusti muulla tavalla kiinnostaa paremmin. Ja se arvotus siinä musiikissa on muualla, ja sama tulee tapahtumaan siis magazineissa. Toinen asia, kun mä puhun siis tästä, että niinku brands as publishers -teemassa, niin toinen on, että mikä sitten on tää niinku brändeille, eli sellaiselle, joka maksaisi tästä kaikesta, niin mikä on se arvo tässä maailmassa, minkä myös äsken vähän kuvailin, on se, että kun puhutaan niinku mainostamisesta netissä tai tämmöistä, niin se ei tule olemaan siinä bannerimainoksen tai muualla tulevaisuudessa, vaan se on ehkä tämmöinen siinä niinku suosittelussa. Ja jos ajatellaan täällä blogimaailmaa, niin nämä blogaajat, jotka esimerkiksi tienaa hyvinkin hyvät palkat kiinni omista blogeista, jos puhutaan varsinkin muotiblogimaailmassa, niin se pohjastuu siitä, että heillä on oikeasti oma halu kertoa ja suositella niitä asioita näille brändeille. Ja kaikista tehokkain suosittelu on nimenomaan tämmöinen perheen kautta, ystävien kautta tällaisten eksperttien suosittelu. Ja sitten toinen asia tämmöisestä, niin minkä takia semmoinen blogimaailma niin sanotusti. Mä ehkä puhuisin siis vähän sitä kuratoimisena. On toivo, koska tämä niin entinen printtimaailma, tämä Murdochin News Corporation, siihen ei luoteta. Se on se kasvoton maailma. Ja taas sitten tämä Twitter-fiidi tai kautta Facebook Wall-fiidi tai muu joku fiidipohjainen niin uutis- tai sisältösivu. Niin on niin liikaa, koska et sä koko ajan jaksa olla siinä seuraamassa, että mikä on se nyt se uusi uutinen, mikä siellä Twitterissä jaetaan. Sen takia, taas puhutaan blogimaailmasta, niin se arvo siinä on nimenomaan siinä, että ne on pystynyt luomaan sen oman pienen nissansa ja sen kiinnostavan subjektismin. Ja mun mielestä se on äärettömän tärkeä painottaa se subjektiivinen näkökulma. Että ne ehkä jos yrittää olla niin sanotusti journalistisesti objektiivisia, koska se ei ole kiinnostavaa lukijoiden mielestä. Ja se voi olla semmoista rumaa maailmaa tietysti semmoista journalistisesta näkökulmasta, mutta näin ei journalistisesti, niin mun mielestä se on kiinnostavaa, että ihmisillä on oma mielipide ja ne katsoo sitä maailmaa omasta näkökulmasta, tai siis kertoo siitä omasta näkökulmasta. Ja varsinkin, koska mä tuun sit sieltä Arts Management -taustalta, niin taidegalleriat on niin sanotusti tehty tätä aina. Niin kauan kuin mä tiedän. Niin että sä kuratoit, sä olet semmoisesta massasta tietyn määrän sisältöä, mikä on sun henkilökohtainen näkemys, sun henkilökohtainen kokemus siitä, mitä sä minkälaiseksi sä haluat sen lukukokemuksen kautta sen informaation saada. Eli luo se kokemus. Ja sitten ja tutkimustuloksia friendien kautta eksperttien suosittelu on lähes 20 kertaa tehokkaampaa mainosmielessä kuin perus niin kuin mainosbanneri. Eli mainostajille siinä mielessä kiinnostava, tai brändeille. Sekä myös, niin kuin, että kuinka paljon ihmiset niin kuin uskoo, tai siis tämmöisen, että mihin ihmiset uskoo nähdessään erilaiset suosittelua kautta mainosta. Ja ne uskoo nimenomaan ystävien kautta tämmöisiä eksperttejä, joilla on jonkunnäköinen subjektiivinen tunne sitä. Tämä on siis arvo brändejä. Mikä tämä sitten on tämmöinen, mitä tästä te voitte saada? Jos ajatellaan, että on häkkäjä tai siis näitä toimittajia ja häkkäreitä ja koodareita, niin mun mielestä kannattaa niin kuin miettii se, että tällä hetkellä digitaalisessa maailmassa niin se, mitä sitä journalismia tai mediaa muokkaa voimakkaasti eteenpäin, on se blogaaja kautta journalistinen, tämmöinen freelance-journalismin maailma. Siinä, että sä uskallat sanoa asiat omalla niin kuin subjektiivisesta näkökulmasta. Mä en sano, että journalistit ei ole sitä ennen tehnyt, mutta siinä on aina ollut se mediatalon välissä niin kuin luomassa semmoisen tietyn kontekstin. Jos on uskallut luoda oman
niin kuin henkilökohtaisen subjektiivisen kontekstin siihen, niin se on huomattavasti yhtäkkiä kiinnostavampaa. Toinen on, jos ajatellaan tämmöistä niin sanottua kuratointimaailmaa ja sen arvoa, niin tämä kuvaa semmoista, tämä on semmoista co-creation businessa, jos mä puhun tätä, että brändit on ne julkaisijat, tai että sä blogaajan teet yhteistyötä tiettyjen brändien kanssa, niin tämä co-creation business niin on ehkä tässä tämmöisessä vaiheessa, että siis perus M&S-käyrä tai sitten se tietenkin lopussa laskee, kun bisneksen tai tämä niin kuin elinkaarimalli menee eteenpäin, siis tämä sininen. Tästä punainen kuvastaa semmoista niin kuin hype-maailmaa, joku Pinterest on semmoinen hype-sana tällä hetkellä digitaalisessa mediassa. Ja taas mä uskon, että co-creation kuratointimaailma on tuossa vaiheessa yleensäkin, että ollaan semmoisen hype-huipulla, niin se seuraavaksi laskee ja pikkuhiljaa alkaa sitten analytiikka ja muu tulemaan sitten lopulta sen oikean bisneksen erityisesti perässä. Eli tämä on itse asiassa oikeasti juuri se aika, jolloin kannattaa miettiä erilaisia uusia tapoja tuoda ne brändit, ne mainostajat tai ne maksajat mukaan siihen niin journalistiseen maailmaan. Koska se co-creation maailma on seuraavan ehkä vuoden kahden aikana lähdössä liikkeelle äärettävän voimakkaasti sille, tämän bisneksen kannalta. Plus seuraavan kahden vuoden aikana tullaan näkemään se sama oikea suunta, mikä me nähtiin musiikissa silloin vuonna 2008. Ja mun mielestä yleisesti ottaen niin mediamaailma, siis mediatalot, semmoiset niin korporaatiot, niin se on ollut, mihin on itse asiassa ihan sama, mikä on niin levyyhtiöillä musiikkimaailmassa, on se, että ne unohti sen luovan puolen, ne keskitty liikaa niin sanotusti siihen bisnekseen ja sen optimoimiseen. Ja yhtäkkiä huomataan, että tulee semmoiset friikut, semmoiset blogaajat ja koodarit, jotka ajaa sen niin ohi, koska ne on ehkä lähempänä sitä tämmöistä niin kuluttajamaailmaa. Ja tää ehkä kuvaa, tässä mä yritän kuvata parhaimmillaan sen mun mielestä sen konkreettisen maailman, mihin se menee. Meillä on yksi tapa, yksi platformi kehitellä tähän. Mä en sano, että se on oikea, siinä on varmaan muuta muutakin tapaa, mutta se mitä mä yritän sanoa on se, että se mediatalo niin sanotusti semmoinen korporaationa kuolee siitä välistä, koska sitä ei välttämättä tarvita, tai se mediatalo ehkä muuttuu teknologisemmaksi taloksi. Ja sen mediatalon tehtävänä ei välttämättä enää ole hoitaa sitä journalistista maailmaa, koska siihen on olemassa freelance-puoli ja blokkari, jotka haluaa itse asiassa mieluummin olla niin sanotusti omaehtoisia ja tehdä suoraan tämän teknisen platformin kautta yhteistyötä mainostajien kautta brändien kanssa. Ja sitten tietysti heillä on oma tämmöinen audiencensa. Plus, että se siinä vaiheessa se mainostaminen ei ole semmoista mainostamista, vaan se on sitä suosittelua, että sä tienaat erilaiset kautta rahaa kautta palkintoa siitä, että sä kuratoit, suosittelet kautta vaikka luot pelkkiä ajatuksia sen tietyn semmoisen niin kuin sen brändin arvojen tai tuotteiden ympäriltä. Ja sen takia tämmöinen sosiaalinen kuratointi tai suosittelu on se kiinnostava alue siinä mediakehityksessä on sen takia, koska se istuu semmoisessa niin kuin teknisessä kautta sen tämmöisen niin kuin, tai tämmöisen mainosbisneksen kautta semmoisen luovan bisneksen välimaastossa, koska sä voit kuratoimisella kautta sillä suosittelun luomisella olla aika luova, mutta siinä on myös äärettömän bisnesarvo, kuten nähtiin, että se on 20 kertaa tehokkaampaa kuin, niin kuin online-banneri. Näin. Ei mun itse asiassa muuta. Onko kysymyksiä? Tämä itse asiassa on kaikille teille kolmelle, eli tämä nyt siis mitä tässä lähteekin tässä. Mutta teille kahdelle niin tällainen kommentti. Nyt kun näitä on katsonut ja kuunnellut, niin nämä esitykset ja koko niin bisnesmallit ja kaikki ratkaisut on tehty sellaisen niin etuoikeutetulle 1%, joka kirjoittaa teknologiasta englanniksi, on tarpeeksi kykenevä. Ei mun keissi. Teknologiasta englanniksi tai jollain muulla valtakielellä ja on tarpeeksi kykenevä rakentamaan niin kuin businessmallin ja
ymmärtämään tämän tyyppiset asiat. Kun taas, kuinka suuri osa toimittajista oikeasti niin kuin haluaa kirjoittaa muulla kielellä kuin suomeksi niin kuin paikallisista tai kykenee tuottamaan. Ja, siis tässä on vähän sitä, että niin kuin, tämä on helvetin hyvä startup-esitys, jossa startupin malli on se, että niin kuin nostetaan fail ja sitten niin ihmetellään taas edelleen. Mutta ensimmäinen, kun toimittaja feilaa tollasen, niin siinä vaiheessa tulee niin velkoja toden taakse. Et se on vähän eri tilanne. Ja nämä niin ratkaisut pitäisi jollain tavalla niin suhteuttaa siihen nimenomaan että kielialue ja sen tuomat ongelmat ja sen koko tämä niin kuin, pienen markkina-alueen ratkaisut. Mä sanoisin tuohon, siis sä oot ihan oikeassa totta kai. Siis siinä mielessä sä oot oikeassa, että totta kai se on semmoista niin startup-näkökulmasta ehkä. Tämäkin tämä presis. Mutta tietysti tietysti tapaa teknisestä ratkaisujen niin kehityksestä, mutta taas mun mielestä esimerkiksi ei me kaikki voidakaan olla semmoisia blogaajia, joita tienaa sillä elanto. Ei se voikaan varmaan olla se elanto sillä. Ei myös kaikki nytkään ole journalisteja. Ja se niin varmaan muutu, vaikka se olisi sille 1% sitten se työpaikka siellä. Se mitä mä tässä haen enemmän on se, että se mediatalon rooli pienenee siinä välissä. Tai se muuttuu ehkä semmoisen teknisemmäksi siinä välissä. No, tässä koska siis mä oon itse pyöritellyt näitä samoja asioita pitkään, niin kun, että kaikista tulee markkinoja ja kaikista tulee yrittäjiä, bla bla bla. Mutta mitkä on ne niin kielialueen rajat? Koska tosiaan niin ammattijournalisti englanniksi ja suomeksi on hyvin eri asia. Mä haluan sanoa tähän, että tämä on tämmöinen hyvin suomalainen niin kuin harha, että englanniksi asiat on helpompia, koska kielialue on helpompi. Ja sitten unohdetaan, että niitä englanniksi kirjoittavia journalisteja, jotka ovat tosi hyviä ja lahjakkaita, on myöskin ihan hirveästi. Eli semmoinen niin kuin perspektiiviharha, sen niin kuin voi unohtaa. Että ei se ole lainkaan sen helpompaa breikata. Toki sitten kun breikkaa, niin sitä rahaa voi saada. Mutta nämä meidän siinä Sapmajuurissa, niin siellä on monilta kielialueilta näitä saitteja. Ja myöskin Suomesta. Siellä on Hellapoliisia ja muuta tämmöisiä ihan pieniäkin saitteja, jotka onnistuu tekemään. Että, ja niin kuin mä sanoin siinä mun esityksessä, niin nehän ei myy CPM eikä ne myy niin kuin määrää, vaan ne myy yhteisöä. Että mun mielestä tämä on ihan yhdentekevää, puhuko 10 000 asukkaan kylä tai kaupunki suomea vai englantia. Se bisneksen tekeminen on ihan samanlaista. Ja näistä, tosi moni näistä munkin keisseistä on ihan pienestä yhteisöstä. Okei, englanniksi, en mä tiedä, tekeekö se englannin puhuminen siitä paremman myyntimiehen. Mutta silti se yhteisön koko, ne mitä mä oon tehnyt, oikeastaan ainut, mikä on semmoinen globaali noista munkin keisseistä, on Ars Technica. Se on se ainut, minkä sä sanoit, eli se kirjoittaa teknologiasta, se on niin kuin valkoinen tech-sävi ja sillä on globaali yleisö, mutta muut ei ole. Tässä niin kuin säkin painat nichen, että kun find your own niche ja sitten näin edespäin. Jos sä etsit suomalaisen nichen, niin sulla ei enää riitä mainostajia sille. Mutta on Suomessa paljon 10 000 asukkaan kaupunkia esimerkiksi, missä voisi yrittää aloittaa site. Tai meillä on neuvolablogeja, jotka tavoittaa sen yleisön. Että ei se Suomi, ja mulle suurin yllätys ainakin noita keissejä tehdessä oli, kun mun olemus oli se, että niitä on vaan Amerikassa, koska vaan amerikkalaiset osaa tämän. Niin yhtäkkiä niitä löytyy Suomesta niin kuin yhä enemmän. Ja sitten vielä siitä, ja sitten tästä myytistä, että kaikkien pitää olla yrittäjiä ja muita. Niin mä yritin sanoa myöskin tuossa sitä, että tämähän on niin kuin pakko näyttää tyypeille, ei ne halua olla yrittäjä. Mulla on tuolla monta videoklippiä ja ääniklippiä, joissa ne selittää niin kuin ääniväristä, että se on ihan kauheaa. Että se, niin kuin, että tajus, että tässä pitää miettiä rahan tekoa, että mä en halua miettiä rahaa, että mä haluan kirjoittaa vain juttuja, mun toimittaja. Ja se, niin kuin se teksti oli englanniksi, mutta se olisi ollut ihan suomalaisen suusta myöskin. Että tavallaan ne asiat on niin kuin yllättävän samanlaisia kielialueesta riippumatta. Että ja tästä yhtälöstä täytyy unohtaa just kaikki Gawkerit ja Gizmodot ja Engadgetit ja kaikki tämmöiset isot blogit. Sen takia me ollaan keskitytty näihin pieniin, että me löydettäisiin semmoisia globaaleja samanlaisia. No ihan sinänsä samaa mieltä, että vaikka sulla on vaikka semmoisessa pienessä yhteisössä 5000 ihmistä, jolloin haluat pystyä vaikuttamaan sun suosittelua. Tietenkin se aidolla suosittelu, että sä voit tekemään oikeastaan feikkisesti suosittelua, niin kyllä sä pystyt siinä jopa tekemään lähes koko elantossa, jos sä oot vaan tarpeeksi lähellä niitä ihmisiä. Tuhoako tämä länsimaisen yhteiskunnan se, että kaikki arvotetaan jotenkin rahaksi ja jokainen myy
itseään tämmöisenä palvelutuotteena. Tuhoako se länsimaisen yhteiskunnan, että journalismia tehdään noilla perusteella pelkästään tällä hetkellä, tuossa naapuritalossa? Niin, mutta sillä jotenkin, että kun sä yksittäinen toimittaja joutuu jotenkin niinku itse tuotteistamaan sen oman juttansa versus. Mikä on journalismia sitten, jos lähdetään melkein? Ei, se on hyvä validipointti kanssa. Että, toivottavasti niin lukijat eivät ole täysin sokeita, sanotaan. En mä tiedä, sulla varmaan. Niin, tai niin kuin mä sanoin, niin mun mielestä, mä en henkilökohtaisesti suoraan näe sitä niin suurta arvoa semmoisessa journalismissa objektiivisuudessa, mikä ehkä sä puhut, en tiedä. No mä vaan mietin, että tuossa käy niin, että sit kun sä joudut elättämään itsesi, niin sit sä jotenkin jättää alkaan tekemään jostain juttua, joka olisi kuitenkin niin kuin huomattavasti jotenkin arvokkaampi kuin se, minkä sä saat myytyä jonnekin. Joo, toistakaan jatkokysymys, että tuossa vieressä talossa, kun toimitaan näin, niin siellä tehdään vaan arvokkaita asioita, eikä semmoista pitää huomata, että mä olen tässä kooraaja-otsikolla, jota mä en tiedä näistä. Tai sanotaan, että sun sit se niche, tai se subjektiivinen näkökulma on siinä, että sä, en mä tiedä, pengot niitä salaliittoteorioita, jotka niinku parantaa maailmaa. Tuot niitä esille ja ne parantaa maailmaa, jos siihen löytyy. No mä kysyn tämän toisinpäin, että parantaako se journalismin laatua, että jokainen myy itse tämmöisiä jokainen juttu erikseen ja siellä subventoidaan. Siis siinä missä puhuttiin aiemmin, että journalismia koko ajan subventoitu jollain mainosmyynnillä tai ilmoitusmyynnillä, niin nyt on mahdollista subventoida laatujournalismia, niitä isoja feature-juttuja sillä, että tekee paskaa sen 80 ajasta. Että on sama, mä vertaan sitä Googlen 20-80 aikaa, että sä teet isoveljelle pakollusohjelmuksia 80 ja sitten 20 sä käytät johonkin maailman parantavan open source-sohjelmuksia. Tai sitten se, että Sofi Oksanen, joka nyt ei sanota, että puhdistus ei ole paskaa, mutta pystyy niin sillä kustantamaan Gulagin, joka on niin historiallisesti merkittävä teos, mutta mahdollisesti tappiollinen. Eli siis se on ihan sama siis ajatus. Siinäkin myydään nyt aivan toukuttomasti. Se ei ole ollut varmaa. Niin. Et siis tämän tyyppisiä ajatuksia niin siitä, että maailma on mennyt siihen pisteeseen, että tämä niin täytyy lapioida, että on sitten varaa tehdä se 20% idealismia. Mutta siis tuohon puuttui se, että onko näillä tyyppeillä motivaatiota tehdä sitä idealismia. Ja varsinkin tosiaan on kädet täynnä sitä, että myydään tätä. No, miksi sitä nyt haluaa kukin kutsua? Niin onko siinä sitten enää aikaa ja intoa tehdä sitä idealistista journalismia? Siinä vaiheessa pitää miettiä, että mitkä ne prosessit on, millä itse tekee sitä. Koska jos tekee, jos se aikaa ei jää, niin sitten tekee jotain väärin. Pitää aina aikatauluttaa niin, että se ei ole 100%, mikä sulla menee siihen, että saat sen elannon, vaan se on 80%, koska muuten ei kukaan toimittaja ryhdy toimittajaksi. Me niin kuin sen koulutusputken läpi, että sä voit tehdä jotain niin kuin koiranpaskauutisia, vaan sinne lähdetään tekemään niitä maailman mullistavia feature-juttuja, henkilökuvia, exposeja, mitä tahansa tällaista. Et sen takia se pitää budjetoida niin, että se 80%, millä pystyy elämään, ja sen jälkeen se 20% on se, millä pidetään sielun hengissä. Jos tuohon saa kommentit, ja sitten sen jälkeen siellä on keltavaitainen mies ja mies mustassa neuleessa.